Musikaalin lauluja on harjoitettu, kohtauksia on luettu ja tekstiä trimmattu. Ohjaus etenee yhä tarkempiin detaljeihin. Kohtaukset puretaan entistä pienempiin osiin. Jokaisen niistä on palveltava teoksen suurempia linjoja ja rakennusaineita, pääteemaa, juonta, konfliktia ja roolihenkilöiden kehittymistä. Viimeksi mainittujen interaktio, sen takana piilevät tunteet, asenteet ja motiivit, ja niistä nousevat painotukset, eleet ja liikkeet punnitaan tarkkaan. Ohjaaja miettii myös koreografiaa yhdessä varsinaisen koreografin kanssa. Heti musikaalin alussa Björk kohtaa arkkivihollisensa Vahanaaman, joka uhkailee häntä. Kun Björk menee tapaamaan ihastustaan Lisbetiä, kehittyy jälleen latautunut tilanne. Lisbetin suosiosta kilpaileva Philip keskeyttää hellän kohtauksen, ja Björk joutuu hänen kanssaan henkien taisteluun. Björkin lähdettyä Philip puhuu hänestä pahaa. Kohtauksia ei harjoitella järjestyksessä, vaan sen mukaan, keitä on paikalla ja mikä kohta vaatii eniten hiomista. Kohtaus salakapakassa on musikaalin loppupuolella. Björk ja Valkama yrittävät saada tietoa Vahanaamasta ja puhuttavat kapakan asiakkaita. Tämä kohtaus luettiin ensin läpi niin, että viilattiin dialogi mahdollisimman timmiin kuntoon. Vasta sitten uusi teksti näyteltiin ja testattiin sen toimivuutta. Samoin meneteltiin Konnien luolaa harjoitettaessa, vaikka sen teksti ei vaatinut enää editointia. Lukiessa hahmoteltiin alustavasti koreografiaa. Sitten kohtaus näyteltiin. Ohjaaja Reetta Ristimäki pilkkoi sen palasiksi, joita tarkennettiin. Välillä kokeiltiin useita vaihtoehtoja, jotta nähtäisiin, mikä toimii. Björk on tässä kohtauksessa kovilla. Vetävä laulu luennan lopussa innosti näyttelijöitä irrottelemaan. Kirjailijan työ on pohjimmiltaan yksinäistä. Hän päättää teoksensa lopullisesta muodosta ja on yksin siitä vastuussa. Näytelmä tai musikaali on kollektiivinen ponnistus, jossa monta eri toimijaa etenee yhteistyössä kohti samaa päämäärää. Yksin tekemisellä on hyvät puolensa, mutta toisaalta pidän kirjoittamista koko ajan elävänä, muuttuvana ja kasvavana prosessina. Siksi minusta on luontevaa antaa tekstini toisille sulatettavaksi, tulkittavaksi ja muunneltavaksi. Minua kiinnostaa seurata, minkä muodon se lopulta saa.